Tervehdys, minä Herra Maratonia. Jatketaan Little Big Workshopia kaikista teknisistä ongelmista huolimatta. Mun näköjään nyt OBS lähti pyörittää vihdoinkin. Stream Deckin kaikki OBS-näppäimet on pois käytöstä jostain syystä. Pitäisi varmaan konetta puutata. Ja pelinäytöllä pyöri tossa jotain emolevyn säätöjuttuja, missä säädetään tuulettimien nopeuksia ja muuta. Ne ei videolla näkynyt, mutta mulla ne näkyy, niin se oli hieman ärsyttävää. Mut joo, tällä mennään. Eli mitäs meillä oli täällä kesken? Noja tuoleja tehtiin, niiden hinnat oli putoamassa aika rajusti ehkä. Tiedä sitten, kuinka paljon tää yksi pykälä oikeesti on, mutta kuitenkin huonompi suunta. Sitten oli näitä grillejä. Näitä piti valmistaa, että nähdään vähän, että uskaltaako niitä challengeja ottaa vastaan tuolta, missä näitä tarvittiin. Ne vaatii aika paljon osia. Mitäs noi? Joo, ne kantaa 4 keppiä kerrallaan tuohon. Joo. Ja tuossa kasataan noja tuolla. Ja tää tehdas on kyllä niinku tupaten täynnä nytte. Assemble-pöytiä olisi kiva saada lisää. Oho. Miten niin obstructed? Onko se niinku itsensä kanssa? Ei, kun se menee seinän sisään. Hitto. Ai vai, kuvittelin jo, että tuohon mahtuisi noi pöydät sillä lailla kivasti, mutta ei mahdu. Siirretään sitten toi kukkapenkki pois siitä vaan. Ja noin muuten valmistui aika nopeeta. Eli uskalletaan ottaa varmaan vastaan toi challenge. Kato taas. Latheoperaatioita siihen sisältyy aika paljon. Sitten oli nämä paino. Vitsi, muotti, metallin muotti painoa jutut. Joo, vedetään. Joo, patchina vaan ja hyvin se menee. Uskotaan näin. Oh, eeps, nyt meni monta. Noin. Millais toi, montako leikkausoperaatio siinä oli? Siinä oli vaan muutama. Mutta toi lathe, niitä on ihan pirusti. Mut joo, hei, toi lähti näköjään tosta. Joo, selkeästi vihreällä ollaan. Eli ei mitään hätää. Toimitetaan samalla vähän nojatuoleja pois, niin saadaan rahaa pidettyä korkealla. Mikä toi on? Ai niin, expiring, toi poistuu markkinoilta, joo. Special contract. Urgent contract. Saaks näistä sitten pirusti rahaa? Ei tässä ole mitään. Se sanoo vaan special contract. Reward 42 000. Okei, okay, eli tää on varmaan aika spessu. Operaatio. Katsotaan kuinka paha se olisi valmistaa. Kalliita materiaaleja on, mutta se on nyt sivuseikka. Okei, puuoperaatioita on todella vähän, se on hyvä. Vaikka puukapasiteettia nyt tietty olisi tuolla. Joo. 25 leikkausta, 25 muottiin painamista, joo. Tämähän vaikuttaa aika helpolta. Mutta meillä on nyt jo yksi challenge menossa, niin täytyy odottaa sen jälkeen. Toivottavasti se pysyy tuolla. Olisiko meillä mikä? Metal lathe, okei. Kun näitä koneita olisi kiva saada lisää, mutta kun ei ne mahdu oikein tänne työmaalle. Mitä mä äsken mietin? Niin, sheet machine. Tai sitten se muottikone. Tota,
Koitetaan vähän siirrellä näitä. Mikä meillä on moodi? Moodi on ok tällä paikalla. Mä menen koko ajan sekaisin näiden koneiden kanssa. Jos tilataan toinen kone tohon. Ja mikä tää toinen on nimeltään? Se on muottikone, se on Formbress. Noniin. Nyt moodikin tipahti jo miinukselle. Tuonne nurkkaan saisi. Tai blokkaa vähän ovea, mutta... Oho! 111 moodia. Jumalautsi, toi on aika kova juttu. Tuonne nurkkaan saisi tämmösen. Ja mitä meillä muuten menee rahaa? 10 000 menossa jo. Et tilataan nämä koneet ja... Ja sitten myöhemmin lisää, ei tänne kyllä hirveästi kannattaisi enää. Mutta joo, hei, näillä koneilla me saadaan tehtyä se special challenge. Mistäs tää nyt on kiinni? Se on ainoastaan loppukasaamisesta kiinni enää. Vedetään overdrivelle se. Vaikka toi nyt, ei tuossa paljon voi tehdä. Se itse kasausvaihe, mikä tuossa, miksei sen kukaan työskentelynyt muuten? Onko täällä sittenkin joku, ai niin tämä puoli, se kusasee tuolta. Olisiko meillä kenties mahdollisuuksia? Aika huonot mahdollisuudet. Joo. Voi hitto. Tietty glue stationeita ei nyt tarvita, niin kasataan yksi kone tosta varastoon, heitetään tohon lathe ja menettää melkein kaikki rahat, mutta ei se mitään. Yleensä tämmöisestä operaatiosta mä en tykkää sitten yhtään. Mä tykkään pitää noin kaikki koneet aina niin kuin saatavilla, koska tonne... Jos nää heittää varastoon laatikossa, niin ne unohtuu sinne. Ja sitten ostaa tuplakoneita ja siinä käy aina silloin. Hetkinen. Täällä on muuten tehty varmaan, ei kun toi on billboardiin. Sitä vaan, että onko nämä kaikki koneet linkitetty oikein, se olisi aika tärkeetä. Noikin on, joo. Ja nää on ihan hajalla. Joo. Tätäkin huonetta voisi järjestellä pian uusiksi, mutta ei ole mitään kiirettä, kun ei valmista noita... Tuo voisi ottaa pois päältä. Noita noja tuolla ei nyt valmisteta niin kuin mitään challengea varten tai muuta, eikä mitään kiirettä. Niin... Olkoon näin. Kunhan saadaan tää fireplace vaan tästä portable fireplace sitten tehtyä, niin kaikki on hyvin. Noin. Nyt saatiin noihin, mikä toi nyt on nimeltään, sorvi. Sorvioperaatioihin saatiin vähän vauhtia, niin toi etenee nytten aikas hyvin. Ha, vitsi, meillä loppuu muuten vuorokausi kesken. Koska mä oletan, että tää special challenge katoo. Vai mikä se oli? Special contract. Joo. Stampat noille ja joo, kaikki on ok. Sitten lähdetään toteuttaa. Sitten siirretään näitä operaatioita kahdelle eri asemalle. Noin. Noin. Tää on vähän nyt tämmöstä, että... Täytyy tehdä näin. Pyöräytellä noin, että nojatuoli jää tohon alimmaiseksi. Joo. Ja toi on hyvin vihreällä jo. Ja meillä on rahakin aika vähissä, mutta ei se mitään, ei se mitään.
Nyt on lähinnä työntekijöistä muuten pulaa sitten, että... Mitä tolle tapahtuu? 100%. Okei, se onnistui. Joo, siinä oli vaan jotain outoa, että ihan viime tinkassa se rupesi kusasee. Jahas, ja täällä on muuten mokailtu. Mutta joo, toi on aika hyvä etumatka tossa, niin ei pitäisi olla ongelma, vaikka nyt vähän mokailenkin. Nämä operaatiot on jo hoidettu. Pitäisikään siirtää tosta tonne muutama. Siinä nyt tehdään vielä nojatuoleja, mutta... Antaa olla. Jos ne valmistaa ne kaksi nojatuolia pois, niin sitten tämä varasto muutenkin tyhjenee ja kaikista tulee selkeämpään. Antaa sen mennä tuosta välistä. Check, check. Nyt on molemmat pöydät varattu tälle operaatiolle. Loistavaa, loistavaa. Olisiko siellä... Niin, tossa on 15 unitsia. Normisti se saa vaan 5000. Mutta me ollaan saamassa... Eikö mitä? Katoinko mä väärään? Niin, 5000 saa tosta. Ja tästä spesiaalikontraktina sitä saa... Noinko nopeasti mä menin ohi. Saa yli 40 000, että mitä ihmettä. No niin. Valmistetaan niitä lisää. Tivan odottaa hetki, että saadaan toi deadline niin kuin käytettyä kokonaan hyödyksi, eli... Elikkä toi lataus laituri, kun lastauslaituri ei saa olla varattuna silloin, kun tilaa challenge-tavaraa. No niin. Hyvä. Konfakkaa siellä laitteet. Ja taas. Joo, siirretään tosta vielä pari tonne. Ja mitäs täällä on leikkausjutut? Tämän pitäisi olla ihan rutiini ja näitä on valmistettu nyt niin paljon ja kaikki on mennyt hyvin, paitsi meidän kusta kyllä viime kerralla tää. Ai niin, 50 tonnia rahaa. Laistavaa. Toi on, kun pääsee korkeammalle tasolle näitten klienttien kanssa, niin sieltä alkaa tulla noita spesiaalikontrakteja. Mä en tiedä, toistuuko toi noin hyvä tarjous uudestaan, vai onko se kerran tää luontoinen per peli? Vai miten se toimii, mutta joo, sellaista tapahtuu. Ollaan viidentenä. Vielä pitäisi vähän niin kuin nousta. Täällä on muuten nyt itlaavia työntekijöitä sitten joka paikassa. Nousee jyrkästi toi nojatuolien hinta ja se ei ole menossa pois markkinoilta, joten tehdään niitä 50 lisää. Ja samalla katsotaan, pystytäänkö tilaan Basic Machine, eiks vaan? Ja täältä Sewing Station. Ei vitsi, ei ihan mahdu. Toi käännetään. Otetaan se... No. Okei, tehkää mitä teette.
Tota siirretään yksi tonne päin. Tai uusi kone ei ole vielä tullut. Piti odottaa hetki, että tämä on vähän tyhmää tämä näiden esineiden siirtely tässä. Nytkä mä en voi antaa uutta ohjetta siirtää tohon, koska se kone ei ole vielä saapunut. Jahas, joku kuski vähän hermostunut, nyt se heittää kaikki tavarat tänne sisälle sotkuksi. Sewing station, no niin. En mä vitti tota myydä. Tää on vähän tommonen huono paikka, mutta ei se mitään. Laitetaan tohon. Sekin on vähän esteenä tossa, mutta aivan sama. Oi vitsi. Täytyy vaan siirrellä vähän randomisti näitä operaatiot tonne. Joo. Tää meni nyt varmaan suhteellisen sekaisin, kun mä en tiedä. Tääkin osasto on yllättäen liian pieni. Ellei. Mitäs mä muuten sellaisesta oikeesti valittaan, koska mähän voin tehdä vaikka näin. Laitetaan tonne kaksi billboardia. Sitten ne vaan linkataan tänne huoneeseen. Kun ei ne siis, tää vaan niin kun, tää vie tilaa jossain. Ei niiden tarvii olla lähelläkään sitä oikeeta konetta. Sitten vaan tää linkataan taas näihin koneisiin tai billboardeihin, niin tää menee ihan hyvin. Mä en tiedä vaan. Kun sitä aina yrittää olla sillä lailla tarkkana, että se olisi, nää olisi niiden lähellä, niin se olisi loogisempaa, ehkä helpompaa, mutta mut. Laitetaan tuohonkin yksi kone lisää. Mut se ei ole aina mahdollista. Oho. Nyt meni väärin. Unlink. Ja tähän mä ajattelin laittaa nää. Oliks nää pressejä? Tosta. Foundry tohon keskelle. Ja tähän nämä leikkuukoneet. Ja mikä toi on? Se on plasmaleikkuri, juu. Nyt se ei saa sitten unohtaa taas näitä uudelleenlinkkaamisia, noin. Mikä tää on? Ei kun mitä? Tossakin on. Okei, joo. Nyt jo meni sekaisin nämä hommat. Eli tää oli tarkoitettu kyllä alun perin jollekin muulle. No, ei välitä siitä. Mitäs täällä oli? Nää oli welding. Antaa sen olla siellä ja ehkä sille joskus keksii käyttöön. Mut joo, tää operaatio ei voi sanoa, että meni pieleen vielä, mut tehdään ensi kerralla vähän paremmin. Siirretään tuohon toiselle koneelle noita jonkin verran. Joo, sitten vaan kun vielä kun ensi kerralla kun tekee noja tuoleja, niin pitäisi muistaa, että siirtää ne näihin tauluihin eikä noihin koneisiin suoraan. Niin yleensä siinä vaiheessa tämä homma kuseekin, kun sitä vaihetta ei muista tehdä. Mm.
Meidän tarvitsee nostaa employee-käppiä. Ja ilmaista työvoimaa. Juu, se kelpaa aina. Mikä se oli? Ei varmaan mitään tärkeää. Mä en tiedä, näkyyköhän videolla. Ihme välähdys tuli. Joo, toimitetaan muutama pois. Nää noja tuolla vie aika paljon tilaa. Ai jaa. Työskentely keskittyy joo tälle osastolle no aika hyvin. Siellä tehdään molempia. Joo, päkkejä tehdään tuossa. Siirretään. Mikäs niin se oli? 20 tuntia, 3 tuntia, 25, ei kun mitä, 4, 3, 3, 2, joo. Okei. Okay. Jahas, nyt meillä on idlaavia työntekijöitä, joo. Ja nyt pitää tämänkin kanssa muistaa tämä, että meno on muuttunut tällä osastolla, niin joo, enääkin on, ne on sitten perus, joo. Ja toi työasema on vapaana, okei. Okay. Ei kun menoks. Eli noja tuolla ja valmistetaan huvikseen ja toi taas jälleen kerran grillejä haasteena. Joo, toikin on, lastauslaiturille voi määrätä enemmän työntekijöitä, jos haluaa. Sitten myöhemmin voi myöskin tehdä toi, että jotkut laiturit vie tavaraa, jotkut tuo tavaraa. Mutta se ei ole ihan ajankohtaista vielä. Flamingo. Lathei operaatio. Tumolla katsotaan, että okei, tää olisi hyvä. Todella helppo tehdä. Mutta meillä on yksi challenge jo meneillään ja toi oli vielä niin kuin sellainen, joka täytyy tehdä tosi nopeeta. Ja sen rewardi ei ole edes kovin suuri, mutta se on kiireinen projekti. Osta. Ja koneet alkaa vähän ajoilee, mutta ei se mitään. Joo. Okei. Ja challenge menee siellä taustalla niin kuin vettä vaan. Mitäs toi? Joo. Hetkinen, mikä kone täällä nyt pärisee? Tossa. Joko se on... Se on vielä saatavilla. Entä päivää kulunut vielä paljon mitään, niin... Itse asiassa... tilataan vaan jo ne kamat tonne varastoon. Ja itse asiassa porukka aloittaa tekemään töitäkin sen kanssa. Ei siinä mitään, voi helvetti. Okei. Okay. Tota noin. Mä olin vähän liiankin itse varma. Hän oli joku kikka. Tossa.
Ei se ollut toi. Kun tähän oli semmoinen siis, että pystyy tekemään jonkinnäköisen viiveen. For each client delivery, increase all deadlines, mutta joo, toi olikin väärä. Oliko se täällä? Delay all incoming, blah, blah, blah. Niin se olisi ollut varmaan tämä. Ehkä, joo. Joo, no mut sehän meni pieleen. Ellei tule jotain ihmeellistä, että noi tekee, ylittää itsensä oikein. Katsotaas, mitkä työasemat siinä on kiinni. Puuoperaatioita. No hei, puuoperaatioista puolet tonne. Ja tosta siirretään tonne. Mitä muita tässä on kiinni? Ja kokousvaihe. Siirretään Freeze Flamingoa tonne ja sitten tällä kertaa muistetaan tehdä tää, että siirretään se todellakin jonon kärkeen. Noniin. Vieläkö voidaan tehdä jotain? Kolme flamingoa, yksi flamingo. Siirretään vielä toi tohon. Mitä ihmettä? Olisiko... Joo. Me saattaa hei oikeasti vielä selvitä tästä. Pienellä optimoinnilla, niin voidaan selvitä. Mut siis, voi hitto, ei. Toi työasemakin menee kohta hajalle. Okei. Okay. Sitten meillä oli toi toinen challenge, mutta se on eri. Se on nyt, mitä on. Tehkää nyt niitä helvetin flamingoja oikeesti. Auto on jo pihassa, mä en tiedä ehtiikö toi yksi vielä mukaan tosta. Ei! Mitä? Niin noustiin taas pistelistoilla. No mitä siellä nyt? Okei. Okay. En tiedä, kuuliko se, että mulla meni kontrakti pieleen tossa vai mikä toi homma oli. Mutta ei se väärässä ole. Otetaan pari työntekijää lisää. Okei. Eli meidän assemble-puoli on nyt se, joka niinku tässä kusee näitä hommia aika usein. No okei, tämä oli eka kerta varmaan, kun se oikeasti kusasi sitä homma. Mut joo. Näistä otetaan taas opiksi. Ja seuraavaksi sitten tehdään vähän parempi optimointi siihen rakentamiseen. Siinä oli todellakin, oliko se 21 tuntia toi työaika, niin se on todella vähän. Varsinkin kun siinä on se, että tavarakin toimitetaan tänne tehtaalle, niin se on naurettava vähän aikaa. Ja onkohan mä silloin, kun mä aloitin tämän pelin, onkohan mä laittanut tänne optioneissa on semmonen serious business mode. Mä oon tainnut laittaa sen päälle.
Kun yleensä tässä pelin aikana siis tänne tulee kaikkia rottia, tonttuja, hometta, mitäliä, vakoijia ja kaikkea. Mä oon pelannut yleensä se päällä, mutta kun se on vähän niin kuin, se on aika tyhmää. Ne on sellaisia ärsyttäviä viiveitä vaan pelaamisessa, että mä en tiedä, tuo ne vähän lisää haastetta, mutta mä en oikein niin kuin... Tämä on ensimmäinen peli, kun mä pelaan sitten tällä Serious Business Modella, että... En tiedä. Tuli vaan nyt mieleen. Me ei hirveästi ole jäänyt kaipaamaan niitä kyllä. Ja varsinkin kun ne pukaa sitten aina välillä. Että aina ei välttämättä löydä viimeistä tonttua ja sitten... No lähinnä ne tontut pukaa. Muuten se on, ne on toiminut aika hyvin ne challengeit. No, voin niitä sellaisiksi sanoa. Onks tää vielä sama? Joo, tehdään sillä lisää noita grillejä. Mut samalla vois katsoa tälle Svekiallekin jotain, että... Bend Metal. Tota noin. Tota noin. Meni nyt ajatukset sekaisin, kun kännykkään pukkaa viestiä. Täytyisi tohon viestiin jopa varmaan vastatakin aika nopeasti, mutta joo. Mitä? Molemmat koneet puuttuu. Eli tätä operaatioa ei ainakaan niin kuin pysty tekemään. Katsotaan muuten, mikä on nykyään tilanne, jos näitä valmistaisi 50 kappaletta. Profit 7200 silti. Kun mä luulin, että nämä basicit, niin tehdas kun laajenee, niin sitten näillä ei vaan pystyisi ylläpitämään enää oikein tätä. Mutta näiden hinnathan on tullut hitosti ylöspäin varmaan. Interesting. Joo. Kumpaa vaan. No, laitetaan se sinne taustaprojektiksi. Ei sitä haittaakaan kuulee. Paitsi, että nyt voi olla vähän haittaa, jos ihmiset menee sinne purkaa niitä lasteja ja muuta, kun meillä on vähän tärkeämpääkin hommaa tässä. Toi oli noille. Joo. Tarviiko tää enempää optimointia, tää grillipuoli? Jaha, kuski hermostu. Joo, okei. No ikään kaikki pyöri ihan ok. Mistä täältä nyt? Milestone piti katsoa, juu. Joo, tää on vielä pitkän ajan päässä. Tarvitsisi ruveta tekemään näitä kehittyneitä projekteja ja sitten spesialisteja pitäisi olla ja... Oi vitsi. Niin kuin nämä Advanced-projektit, nämä on sitten niin kuin... Katsotaas tosta yksi. Niin. Näissä on jonkin verran näitä osia. Okei. Leikkausoperaatioita. Ja niin kun tää laajenee ja laajenee vaan. Mut joo.
tässä on niin kuin yhden grillin tai tuommoisen oikeastaan grillivaunun vaatimat operaatiot, niin joo. No Advanced-projektit, niin ne on vähän sellaisia. Voiko tätä painella? Ei. Hei, nyt tää on muuttunut ainakin. Yhdessä jaksossahan mä ihmettelin, että tässä olisi suklaalevy, mutta nyt tässä ei ole sitä enää. Nyt tuo oli se suklaalevy. Mitäs toi? Joo, vois laittaa jaksoakin pakettiin jo. Joo, tässä vaiheessa. Katsotaan. Seuraavalla kertaa sitten varmaan ostellaan Jones Remorel Loading Bay. Noin, mites se muuten meni? Plots. Toi pitää ottaa. Eli tästä. Naapuri näille tonteille. No sanotaan naapuritonteille voi laajentaa, että se näkyy hinta. Sitten taas vuokrat nousee, kun se maa... Hetkinen. Varmaan siitäkin tulee kuluja. Pelkästään ostaa sen maan, niin joutuu maksaa jotain veroa siitä. Ja sitten kun tehdasta laintaa sille, niin joutuu vielä maksaa lisää vuokraa varmaan. Tuossa on rent. Mutta onkohan tämä pelkästään rakennetusta alasta, minkä joutuu maksaa? Mä en tiedä sitten sitä varmaksi. No, mutta anyway, katsotaan tuosta. Taas nää viimeinen grilli. Tää on aina tämmönen... Minne sen osat on oikein jäänyt taas? Juuri näin. Täällä on siis tää varastotila on vaan liian pieni. Ja nyt sitten osista on jumittunut jonnekin. Tämä on ikävää, kun sitten ton takia voi mennä pieleen tai kohomma. Ja tuossa on priority 5. Nyt löytyy osat. Tämä tehdas on liian ahras. Nämä input zoneit, output zoneit, niitä on, ne on pieniä. Ja sitten niitä on liian vähän. Niin osat saattaa katoilla tolla tapaa. Noin, mikäs täällä vielä sähisee? Oliko se pelkästään toi? Oli. Joo. No ja tuollekin on kaikki saatu valmiiksi, mutta... Aps! Melkein painoin nappia. Siirretään noi tohon. Mikä toi? Reconfiguration, juu, okei, okay, juu. Ja sitten neulontaoperaatiot. Damn it. Joo. Täytyy tehdä pieniä muutoksia. Ei kun joo. Ja nääkin vaatii reconfigurationin per operaationin aivan. Tää ei ollutkaan niin yksinkertainen juttu, kun mä muistelin.
No, mutta se on varmaan aika pientä se reconfigurationi. Mulla meni ajatukset ihan sekaisin. No niin, vie se laatikko nyt mäkeen siitä. Hyvä. Noin. Mä teen vielä tämän homman tässä ja... Menikö tää nyt ihan oikein? Varmistetaan. Että jokaiselle koneelle on oma juttuunsa ja sitten kun nämä operaatiot on tehty, niin tämä jaetaan muille koneille vasta sitten manuaalisesti. Ja noin, neulonta-asemille tuolta jaetaan hommat. Ja sitten tohon noin. Ja näin. Ja tilataan 50. 50 materiaalit noin. Hyvä. Nyt ne valmistetaan ehkä tehokkaammin noin. No ja tuolit. Joo, mutta eiköhän siinä ollut päivän jakso. Tää meni... Oho, siellä lentää kohta tavarat. Noin. Mutta joo, tää oli vähän tämmönen... sanoisinko sekava jakso tällä kertaa. Ainakin tuntui siltä, että... Vähän nyt meni hommat niin ja näin, mutta ei se mitään. Toi, kiitoksia katselemisesta ja se on moro. Ai niin, OBS ei toimi edes.